trailerin kautta studioon. No niin, loistavaa. On, vähän, vähän lisää vauhtia ja vaarallisia Kyllä. tilanteita. Hei Noora, kiva nähdä taas. Vedit muista kauppakamerilla ennen koronaa just, mutta muutama vuosi sitten erittäin hyvän esityksen, joka vangitsi yleisön aika hyvin Jungle Juice Barin tarina ja, ja vauhtia ja vaarallisia tilanteita niin kuin siinäkin ja hyvin ilmeisesti lopulta on mennyt. Ja sen pohjalta ajattelin aloittaa sun kanssa sitä. Kerro vähän Tuon esittelyn jälkeen siis Jungle Juice Barin perustaja ja myös enkelisijoittaja, niin sun ar arki tällä hetkellä ja mitä Jungle Juice Barille kuuluu ja miten, miltä sun niin kuin, viikko näyttää ikään kuin, mitä pitäisi kaikkea... Miten se jakautuu? Oi, oi, oi. Vahekin. Lyhyt, lyhyt summeraus ensin jo. <laughs> joo. Tota, no edelleen siis äh, yksi omistajista Jungle Swiss Barissa, mm. mutta en enää operatiivisessa roolissa eikä hallituksessa. Mutta sen sijaan niin on 13 eri ä, hallituksessa, niin yhdistyksen kuin yrityksenkin, <laughs> niin siihen menee iso osa ajasta. Mutta ne ei ole kaikki sun enkelisijoittamiskohteita? Ei, siis. ei kaikki, mutta suurin osa on, mutta ei kaikki. Ja sitten sen lisäksi niin tota, ä, Espoon valtuustossa, Menee politiikkaan, menee aikaa. ja tota, sitten no yksi näistä, missä on hallituksissa, niin on Fiban, eli tämmöinen enkelisijoittajien verkosto, niin sieltä sitten, tai sitä kautta niin tulee mentoroituu tosi paljon startuppeja, Niin siihen sitten, näihin menee Mut aikaa. se on hyvä niin kun ikään kuin yritysten ja ihmiskunnan asialla, se on hyvä paketti kaiken kaikkiaan. Kyllä, kaikkein. kyllä. <laughs> ja kasvaa, kasvaa. Joo, kasvaa joka, joka suunnalla <laughs> jos se, se on hyvä, niin sitä, sitä tota, tekemistä riittää. Hei, kun puhutaan nyt sitten kasvusta ja kasvun johtamisesta, niin mitkä aiheet sun mielestä useimmiten toistuvat? No tämä on itse asiassa sellainen, että se on monta, Siellä on tosi monta, mutta kaikki mut, lähtee... sä näet kuitenkin kuvioit ikään kuin, että, et se on, on, tiettyjä malleja. Joo, joo, on siellä, joo, mutta siis kaikkihan lähtee henkilöstöstä. Se, niin että jos ei, oo, he, jos ei henkilöstö viihdy ja ne ei ole motivoituneet, motivoituneita, niin tota, sun on tosi vaikea tehdä kasvua. Eli kun Petteri kanssa puhuttiin, vaikka on hyvin tekninen ala ja vastaava, niin kaikki on people business -tä aina, sitä ei saa unohtaa. Sitä. Kyllä, mutta et se lähtee kaikki siitä henkilöstön viihtyvyydestä. Ja siellä se, niin kuin, se toistuu ja sen ympärille lähdetään rakentaa. Sitten se mikä siellä niin kuin, toistuu, niin on, on rohkeus. Sun täytyy olla rohkea, tekee sitä kasvua. Sun täytyy olla draivia. Se lähtee sieltä drivista mm. ja, ja se, että sulla on oikeasti intoa ja tähän myös liittyy se henkilökunta. Eli niiden täytyy olla tosi motivoituneita tekee mm. sitä kasvua ja mun mielestä niin kuin näiden teemojen ympärille se, se niin kuin rakentuu. Okay. Totta kai siellä on sitten riskinotto ja, ja riskien hallinta ylipäätään. Sitten siellä on kansainvälistyminen mm. toistuu. Yleensä Suomen markkina on liian pieni ja lähdetään puhumaan jo siitä kansainvälistymisestä. Ää, sen lisäksi niin siellä on totta kai prosessit. Sitten mm sieltä tulee tiedolla johtaminen. Se on Joka varmaan korostuu enemmän enemmän, mitä enemmän minä tässä eteen. Kyllä, että mitä, mitä isompi bisnes sulla on, niin kyllä, kyllä siellä niin kuin aletaan katsoa niitä niin kuin entistä äh, pienempiä osia ja mittaamaan niitä, koska sitä kautta niin sä pääset entistä paremmin pureutumaan äh, niihin mahdollisiin heikkouksiin ja, ja sitä kautta kehittää sitä eteenpäin ja edelleen luoda sitä kasvua. Ja kovassa kilpailussa siinä eroaa niin kuin hyvät erittäin hyvistä. Se on kyllä, ne pienet markkinat. Kyllä. Mark kyllä, kyllä ja, ja totta kai, kai. sitten totta kai edelleen äh, markkinan tarpeita vastaava toimintaa, eli ikään kuin oikein nissin ja markkinaraon löytäminen ja siellä oleminen tekemällä jotain sellaista, mitä muut välttämättä ei kyllä, ei, samalla tavalla. Kyllä, ei. ja sitten itse asiassa vielä se, että pitää niin jatkuva kehittyminen. Sun pitää mm -hmm. koko aika miettiä, että miten sä teet asiat paremmin, jos sä haluat joo. kasvaa. Eli Et... unohda ja tuijota siihen. Niin elä sit, sit se, <laughs> niille asioille Vaikka näyttää voi... kuinka komealta ja kuinka <laughs> hyvältä. <laughs> Mutta se asiat, mitä on tapahtunut, niille ei kauheasti enää voi joo. tehdä, että niitä voi sit, niin entistä enemmän kehittää. Niin se on semmoinen niin jatkuva kehittyminen. Ja se on musta Tosi tärkeää kasvuyrityksessä ylipäätään, mm. että sillä henkilöstöllä on mm. se mindsetti myöskin, että koko aika kehitytään, mietitään, mitä pitää tehdä paremmin, että, että saattaa joillekin ehkä kuulostaa niin kuin ahdistavalta, mm. että tässä koko aika tehdään asiat paremmin, mutta täytyy. Kyllä, mm. kyllä niin kuin oikeasti, että jos sä haluat kasvaa ja menestyä, niin aina pitää tehdä mm. jokin asia pikkasen paremmin. Ja sen voi laittaa semmoiseen vähän niin kuin yleisiin, kun puhutaan niin kuin people businessestä, niin vähän semmoiseen yleisinhimilliseen mindsettiin myös, että kyllähän meillä jokainen meistä yksilöinäkin periaatteessa pitäisi ajatuksena ilman ahdistavuutta lähteä siitä, että kyllähän meidän pitäisi koko ajan yrittää kehittyä ja kasvaa myös ihmisenä. Sen kummallisempaan se oikeastaan ei ole itse asiassa. Ei olekaan, ehdottomasti. Sen ei tarvitse olla hirveän stressaava. ylipäätään se, että koko ajan ajatellaan, että meistä tulee jollain tavalla niin kuin ihmisenä toimivampia parempia ja parempia. Kyllä. Ja sitten se, että sä tiedät siitä sun bisneksestä. Sä seuraat kilpailijoita, sä mietit, mitä ne tekee, miten voitaisiin tehdä paremmin. Joo. Ja sitten nimenomaan se niin itsensä kehittäminen. Ja sitten yksi itse asiassa, mikä on tosi tärkeää, kun puhutaan niin kun vielä, vielä kasvusta ja sen johtamisesta, niin kannattava kasvu. Mm. Miten sitä rakennetaan, millaisella rahoituksella? Niin, niin tota, siinä on Joo. aika, aika monia, monia teemoja, mutta Joo. on tärkeitä. Se on hyvä joo, että ei kannata satsata 15 vuoden startup-vaiheeseen ilman minkä näköistä joo, ei, <laughs> Ehkä, joo. ehkä vähän, vähän tehokkaampaa. Joo, kyllä. Hei, sitten tuota, Noora, tuosta kasvustrategiasta suhteessa liiketoimintastrategiaan, niin, niin kuinka ne niin nivotaan yhteen? Mikä on sinun No mun näkemys itse, miten mä ajattelen, niin että jos lähdetään perustamaan liiketoimintaa mm. ja oikeasti niin kuin, <laughs> ei, ei niin, että sä lähdet, että se on pienyritys tai, mm. tai sä oot niin yksin siinä yrittämässä, vaan se, että sä niin kuin lähdet Toimi, tekee Joo. semmoista liiketoimintaa, ää, mikä on niin kopioitavissa, niin kyllähän se, sehän on kasvustrategia. Mm. Et mun mielestä mä en ehkä näe edes niitä eri Turha erotella siis. Niin, että ei ole liiketoimintastrategia ja kasvustrategia, vaan ne on yhdessä. Mm. Et mietitään, että millä, millä tavalla, totta että millä tavalla toimitaan ja missä markkinoilla, mutta mut oikeasti se, että miten saadaan vielä lisää myyntiä, vielä lisää asiakkaita, mm. uusia paikkoja, äh, uusia kanavia, että kyllä ky se niin kuin se mun mielestä Joo. lähtee sieltä, että se, se niinku on jo alusta alkaen siihen nivottu yhteen. Joo, tuo hyvä takeaway äh, takuu varmasti. Näet sä tuossa ongelmia siinä, että... Et toi perspektiivi ei ole kaikilla kunnossa, että nämä turhaan niin kuin erotellaan niin kuin jostain syystä. Joo, kyllä, ne kyllä ne erotellaan. Joo. Valitettavasti. Mutta mun mielestä se pitäisi, että jos sä haluat oikeasti lähteä kasvamaan, niin sun pitää tehdä se kasvustrategia, sun pitää miettiä jo niitä uh, mahdollisuuksia ja seuraavia steppejä ja oikeasti yrittää ajatella vähän la ja laajemmin, eikä pelkästään vaan sitä liiketoimintaa, vaan mitä muuta. Joo. Mitä uusia tuotteita ja, ja millä aikavälillä ja, ja näin. Hyvä. Hei, ja tosiaan sekä yrittäjä että enkelisijoittaja, niin, niin tota, paras tapa saada rahaa omalle kasvulle. Mitä sä näet sen ja millaisiin asioihin sä itse kiinnität niin kuin sijoittajana huomiota tällä hetkellä niin ensisijaisesti? Mm. No tota, paras tapa saada rahaa omalle kasvulle, niin kyllä mä sanoin, että se on ulkopuoliset mm. sijoittajat. Että et totta kai niin pankkitieto, että jos puhutaan, että on ihan alkuvaiheen yritys, ja. niin silloin omalla riskillä ja omaa rahaa, jos sitä on. Mutta sen jälkeen rahoituskierroksia pitää niin rahoituskierroksia, Joo, ja sitten ehkä siihen ihan alkuvaiheeseen, niin mä, mä niin kuin, Mä, mä ottaisin pankista lainaa jopa. Totta kai vaikka nyt on puhuttu just näistä koroista niin kuin edellisessäkin puheenvuorossa, niin, niin tota, onhan ne niin kuin korkealla tasolla, mutta sen mukaan mitä itse pystyy ottaa riskiin. Ja tämä on sen takia, että sä saat kasvatettua sitä yrityksen valuaatiota, eli sitä arvoa. Ja siinä sitten kun sä saat saanut sitä vähän kasvatettua, sul on myyntiä, niin siinä vaiheessa ulkopuolisia sijoittajia mukaan, joko siis enkelisijoittajia, eli yksityissijoittajia tai sitten Venture Capital esimerkiksi. Ja, ja tota, niin näillä lähtee sitten semmoista kannattavaa kasvua leveämmillä hartioilla, kun sulle ei tarvitse itse ottaa sitä kaikkea riskiä, niin kyllä minä niin sillä tavalla lähtisin sitä rakentaa. Ja se on hyvä siinä, ja kuitenkin niin kuin periaatteessa tai ja käytännössä myös siis yrittäjäriskistä ei pääse kuitenkaan eroon kokonaan. Yrittäjyys on itsessään, siinä on pakko olla, tai osata ottaa joku Kyllä. Itse, Jotain pitää laittaa peliin siihen tavalla toisella. Onko sitten rahaa tai aikaa tai energiaa tai mitä tahansa, mutta jotain pitää riskiä. Kyllä. Siihen, että ja sitten itse, itse asiassa tuohon vielä hyvä semmoinen, että tavallaan, että jos lähdetään rakentaa ihan alkuvaiheesta tai, hmm. tai että ollaan vielä niin kuin alussa, niin sitten se, että jos ne ulkopuoliset sijoittajat olisikin esimerkiksi sellaisia, ketkä voi tulla siihen sun ydintiimiin. Mm. Eli joko ne voi tulla sinne operatiiviseen toimintaan mukaan, jolloin ne on todella motivoituneita tekeessä. Tai aktiivisiksi hallitus. Niin, tai, tai sitten hallitus. Toinen on se, että joko ne on operatiivisessa tai sitten ne on hallituksessa. Ja, ja sillä tavalla, että niillä on oikeasti intressi siihen, että ei mikään hirveän pieni osuus mm. välttämättä motivoi heitä. Mutta jos siellä aletaan puhua vaikka 5-10 prosentin omistuksesta siitä yrityksestä, niin kyllä se raivaa eteenpäin ja silloin oikeasti – niin kuin halutaan tehdä, ää, niin kuin arvoa luoda sille yritykselle. Ja on hyvä pointti se, että kun, kun sä itse toimit enkelisijoittajan, niin, niin voisin kuvitella tuolta pohjalta jo automaattisesti, että sulla on jokaisessa kohteessa, johon sä enkelisijoittajana lähdet mukaan, niin haluat ottaa suht jos ei operatiivisesti, ainakin niin kuin suht aktiivisen hallitusrooli Kyllä, Kyllä, Juuri sen takia, että sä osa sitä, kuitenkin sitä tiimiä. Juuri on. näin. Että kaikki, mihin mä oon lähtenyt sijoittamaan, niin mä oon ihan jokaisessa joo. hallituksessa. Ja, ja, ja nimenomaan ja sen takia. Joo, ja silloin se mindset on se, että sä olet jokaisessa niinku ikään kuin mukana yrittäjänä kuitenkin. Se on se. On, ja. joo, ja sitten se, että pääsee totta kai vaikuttaa ja, mm. ja niin kuin haluaa antaakin sitä aikaa ja tukea. Ja sitten se, että mitä kysyit, että mihin itse kiinnitän huomiota ää, enkelisijoittajana, niin totta kai siis niin kun, ää, niihin kasvumahdollisuuksiin. Joo. Kyllähän se lähtee siitä, että kun la, laitat rahaa ää, enkelisijoittajana, niin kyllähän sä haluat. Joo, et, et, jo totta kai, onko tämä hyvä bisnes, onko tämä hyvä idea, onko tässä kasvupotentiaalia ja niin edelleen. Ja, sit se, että kyllä, niin... Ja, ja hyvät porukat tekemässä. Juuri tekevät. tätä, juuri tätä oli sanomassa, että se tiimi on siinä. Se ydin. Et idea voi välillä, että se ei välttämättä edes ole ihan niin hyvä tai se on jo olemassa. Mut jos se tiimi, Uskot porukkaan siis. Joo, jos se tiimi on niinku todella kova ja ni, niillä on niinku drivea, joo. niin yleensä sillä pääsee tosi pitkälle. Ja, ja siinä on aika hyvä muuten homma se, että varmaan voi liittyä aika kaikenlaiseen yritystoimintaan. Et periaatteessa varsinkin niinku alkuvaiheessa, kun puhutaan niinku tuommoista ja vastaavasta, niin, niin kuitenkin se pointti siinä, että että todella kovalla ahkeruudella ja tekemisellä. Sillä kompensoi hirveän paljon superälyä ja kaikkea muuta. Ei tarvitse olla niin kuin uusi Einstein-bisneksissä välttämättä, mutta jos saat ahkera, olet valmis tekemällä tai itse peliä, niin sinulla on aika hyvät mahdollisuudet menestyä suht hyvin ainakin. Kyllä. Ja sitten se, että kun sä voit aina palkata Ei. sitä osaamista, mitä sulta puuttuu, niin sä voit aina palkata sitä sun ympärille, Mutta se, että se niinku kuka sitä lähtee vetää, että Joo. sillä on, on oikeasti energiaa ja raivia, niin, niin se on niinku todella, todella Joo. tärkeä. Hei, äh, sijoittajien vaatimukset viime vuosina aikana. Tässä on ollut koronaa ja kaiken muuta maailma muuttuu, kuten tuossa jo kuulimme kaiken näköisiin suuntiin, niin, niin, onko vaatimukset muuttunut? Mitä ne on tällä hetkellä? No kyllä vaatimukset on muuttunut ja itse asiassa yksi, mikä siihen niin kuin on myös syynä, niin on se, että on tällä hetkellä todella paljon startuppeja, jotka hakee rahaa. Siis todella paljon. Ja se on Suomen uusi vähän tällainen ikään kuin Nokia tämä startup Skene on joka tapauksessa, vaikka siitä ei ole kiistelty, että no kuinka paljon rahaa se oikeasti voi tuoda, mutta kaikki on kotiinpäin joka tapauksessa. Se on kyllä. hieno asia, että meillä on, on voimakkaassa kasvussa edelleen oleva niin kuin startup näyttämä on. Oh, on. Ja siis kyllä, mä luulen, että yksi niin kuin mikä tähän on tavallaan saanut tämän boostin aikaiseksi, niin on myös lush. Että Se mm. tavallaan mm. tuo semmos kansainvälisyyttä ja muuta, muuta tota, ää, tänne Suomeen ja, ja siitä pitää, niin, pidetään niin kuin hienona asiana sitä startup yrittäjyyttä Mutta tällä hetkellä, kun on niin paljon mahdollisuuksia, mihin enkelisijoittaja voi lähteä mukaan, niin kyllä se tosi tarkkaa valikoi. Eli vaatimukset kasvaa. Kyllä ne kasvaa. Ja sitten se, että et, et rahaahan tällä hetkellä ei ole hirveän helppo saada startappeihin. Sijoittajat eivät lähde niin herkästi mukaan. Ja sitten taas se, että miten se on vaikuttanut yrityksiin, niin niiden valuaatio on pudonnut. Eli, eli ne ei saa niin paljon rahaa sisään sillä valuaatiolla, mitä hakevat, niin, niin se, että, että kyllä se niin kuin oikeasti sitten katsotaan tosi tarkkaan, että mihin halutaan lähteä mukaan. Et se pitää olla, se idea pitää olla hyvä, se pitää niin kuin tavallaan, että jos ajatellaan maailman tilannettakin tällä hetkellä, niin se, se pitää niin kuin siellä pitää näkyä sitä potentiaalia. Hei hyvä, miten tota... Öö, miten sitä sun kokemuksen näkemyksen mukaan kasvun tulisi varmistaa, varmistaa, varmistaa niin kuin liiketoiminnan näkökulmasta? <tuh> tota... Se on vähän kysymys, mutta... Niin. Miten Mitä se tulisi se varmistaa? No siis kyllähän se pitää, niin kuin, että siellä pitää olla puskuria ensinnäkin. Siis siinä, että jos lähdetään, lähdetään niin kuin kasvattaa, niin kyllä siellä pitää olla siis leveät hartiat mm. ja, ja oikeasti kannattavaa kasvua. Ja, ja se, että siellä niin kuin mietitään niitä erilaisia riskejä. Mm. Ja, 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 ja niin kuin tällä tavalla ikään kuin ne vahvat hartiat luodaan sitten. Tämä on siis se tie. Kyllä. Mäkin Joo, ja sitten, se, se. että miten sä saat sinne mukaan just niitä ehkä ulkopuolisia sijoittajia, no. niin, tota, niin se, että sä, sä saat sitten niin kuin... Sä saat tukea sinne ja sitten, varsinkin jos ne tulee sit mukaan hallitukseen sieltä tulee erilaisia kontakteja, parempia sopimuksia ja, ja oikeasti sillä tavalla niin kuin enemmän myöskin sitä niin kuin semmoista henkistä ää, kapasiteettia sinne yritykseen. Siinä vaiheessa kun firma alkaa vähän niin kuin korporatisoitua tietyllä tapaa ja tulla, sen tapaista ammattimaisuutta ja, niin kuin, ja, ja myös ää, tota, firman oma väki alkaa kasvaa niin siinä tulee paljon erilaisia järjestelmiä, ja prosesseja mukaan ja erilaiseen rooliin. Niin missä kohtaa sä näet, että olisi hyvä, hyvä aika alkaa kiinnittää huomiota esimerkiksi niin kuin HR, HR? Se kuulostaa jo aika, se, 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 se kolmen ihmisen yritys ei niin kuin HR tarvitse, mutta missä vaiheessa tullaan siihen, että tämmöiset korporatiofunktiot ihan oikeasti, jotta oltaisiin ammattimaisia, ne pitää alkaa olla mukana? No, tota, no mä sanoisin kyllä näin, että kyllä niin kuin esimerkiksi HR, niin kyllä se pitäisi olla alusta lähtien. Kyllä siellä pitää luoda niitä tie, tiettyjä toimintatapoja. Ja, standardia ja, miten, niin ja miten usein kehityskeskusteluita, mihin ne, mihin ne rekisteröidään tai mihin ne tallennetaan, koska GDPR ja nää, niin, tota, niin kyllä niitä täytyy alkaa luomaan siellä. Mutta kyllä mä sanon, että sit siinä vaiheessa kun sulla alkaa olla semmoinen 30 plus henkilöä, ja. niin, niin sitten se muuttuu. Joo, joo, siinä on vähän hallitsemista ihan oikeasti verrattuna, että sulla on kolme henkilöä, on. niin se ei pelkään pelkää fiilistelyllä. Niin kyllä, niin. ja sitten se, että tavallaan siitä, kun mennään eteenpäin, totta kai niin kuin järjestelmiä on erilaisia, mutta mut sitten kun alkaa olemaan niin kuin toista sataa, niin sitten taas vaaditaan niin kuin erilaisia ominaisuuksia siltä HR-järjestelmältä. Mutta kyllä ne niin kuin koko ajan kun yritys kasvaa, niin siellä on aina semmoisia tiettyjä steppejä. Mm. Mutta tämä taas niin kuin on tosi riippuvainen siitä toimialasta et esimerkiksi kuinka suuri vaihtuvuus, jos mä puhun nyt ihan ravintola-alasta, niin siellähän on tosi suuri vaihtuvuus. Mm. Niin kyllä se täytyy olla itse asiassa aika alkuvaiheessa. Kyllä, se haasto on erilainen kovan vaihtuvuuden kyllä, koska sitten niin sun pitää kuitenkin saada tallennettua ne ihmiset johonkin, että ja. ketä on ollut ja kenen työsopimus ja, ja niin kaikki, mitä siihen liittyy, niin, niin, se tavallaan se riippuu toimialasta myöskin. Ja. Hei, tähän loppuun vielä. Meillä on pari minuuttia tuossa aikaa, niin, niin jos katsoo vähän hallitusammattilaisen näkökulmasta, niin minkä, minkälaista roolia äh, hallitus ottaa niin kuin neuvonantajana kasvussa? Tai mikä, mitä pitäisi ottaa tai mitä ei tapahdu? Näetkö virheitä siellä? Mallaile vähän tota Joo, maailmaa. no tota, sehän lähtee siis äh omistusrakenteesta myöskin, tai siitä omistuspohjasta, että ketä siellä on omistajina, että onko ne hallitus, ää, ammat, tai siis hallitus, ketkä on hallituksessa, niin onko ne omistajia, Joo. että minkälainen tavallaan totta, se tilanne on siellä ja minkälainen se hallituksen kokoonpano on. Mutta mut, niin mikä olisi ideaali tilanne, niin on se, että sulla on niin sellainen hallitus, Kuka on hyvä siihen vaiheeseen sitä yritystä ja plus kaksi tai kolme vuotta eteenpäin. Että siellä on sellaista osaamista. Ja jos se on niin kuin ideaali se, se hallitus, niin kyllä se ottaa aika isoakin roolia, koska niillä on annettu. Ja operatiivinen mindset kuitenkin sillä. Sit. Kyllä, joo, ja ne ymmärtää sen bisneksen. Tavallaan ne tietää ne seuraavat tulevat haasteet, ne tietää järjestelmistä ja ne tavallaan niin kuin, a, antaa tosi paljon neuvoa ja, ja sparrailee, niin kyllä ne voi ottaa niin kuin, tosi isoakin roolia. Mutta sitten taas tulee myöskin. Vai Vaiheita, että just tällä hetkellä ää, ei tarvi ottaa niin isoa, että ollaan tehty jo se ää, tavallaan strategian mukaiset ää, tota, stepit ja, ja sitten siellä on niinku semmoinen vaihe, että no niin nyt ei tarvi niin paljon ja totta kai se riippuu siis hallitus, hallituksen vuosikellosta ja näin, että mitä asioita siellä sitten otetaan huomioon, mutta kyllä mä sanon, että, että niinku hyvä hallitus on kyllä sellainen, joka pystyy antaa siihen kasvuun oikeasti jotain konkreettista. No, ja nämä vähän klassikysymyksiä myös sitten hallituksen koostumuksesta hallituksen niin ihmismäärästä ja niin edelleen, niin onko sulla vuosien varrella kehittynyt siihen näkemykseen, että mikä susta, totta kai niin edustat omaa alas, mutta no, yleisesti ottaen, niin, niin muutama ajatus siitä vielä. No tota, hallituksen jäsenmäärä tai mitä siellä voisi olla, niin kyllä mä sanoin, että Tämä se koostumus sellainen... ylipäätään kanssa, että, niin, että, että mitä Mutta et ei liian suurta, että siitäkin mulla on kokemusta, että jos se on liian suuri se hallitus, niin se, niistä kokouksista ei tule mitään, se, se, niin kuin, siellä ei tule semmoista, riittävää keskustelua tai on hirveä kiire, mennä eteenpäin ja, ja tota, niin kuin asiat jää käsittelemättä ja näin. Et, ja sitten se, että minkälaista niin kuin osaamista, niin kyllä se pitää olla sellaista, että mitä, mitä sieltä niin kuin johdolta puuttuu että minkälaista ymmärrystä, ää, mutta sitten myöskin sellaista, että kuka ymmärtää sitä johtoa. Et pitää olla siltä alalta joku, sitten se pitää olla, että jos halutaan kansainvälistyä jollekin tietylle markkinalle, niin mielellään siitä markkinasta jotain kokemusta, että hän on vaikka työskennellyt siellä aikaisemmin tai, tai mitä tahansa, mutta kuitenkin tuntee sen markkinan. Sitten mahdollisesti IT-alan osaamista, jos puhutaan, puhutaan sellaisesta ää, joku markkinointi, HR. Niin riippuu vähän siitä, että mitkä tavallaan ne, mikä se strategia siellä on ja mitkä on ne seuraavat stepit, mitä lähdetään tekemään. Niin kyllä se pitäisi aina peilaa, että tämä hetki ja tulevaisuus pari-kolme vuotta. Että minkälaista. että pitää oikeasti listaa ne asiat, että mitä osaamista tarvitaan. Hei Noora, mahtava keskustelu. Kiitos. Tässä no niin, oli kiitos. todella paljon pureskeltavaa. Mä takuvarma siitä, että yleisö sai tästä nyt siellä on kynät, kynät sauhunnoin ja, ja muistipane otettu. Kiitos tästä keskustelutuokiosta, tästä Fireside-chatista. Me jatketaan kasvun. Parissa seuraavaksi saamme kuulla esimerkkiä, miten on tehty nopeita kokeiluja siipiveikoilla. Onko tuttu firma muuten? On. Hyvä, hienoa. Sekä ajatuksia siitä, millaisia ihmisiä kasvun tekeminen vaatii. Eli tervetuloa Joonas Koivumaan.